No niin, moro moro. Hyvää lauantai-iltaa. Nyt ollaan niin kuin suomalaisen ruokakulttuurin äärellä. Kun nautitaan ensimmäistä kertaa tämmönen saarioisten kirjolohikeitto. Jes. Pari vinsaa. Piti mikrottaa tämmöstä herkullisen näköistä keittoa. Ja siinä totta kai aina se on, siinä on vesiperuna, suomalainen kirjolohi, laktoositon kuohukerma, sipuli, suolakalaliemi ja kala, selleripuri ja porkkanauta, valkoispuri, laakerilehti, tilli, maissitärkkäys, maustepippuri, glukoosi. Semmosta sitten vähän ruisleipää keittokin kuin siinä päällä ja sitten juomaksi appelsiinimehua. Tämmönen oikein kunnon niin kuin, vähän terveellisemmän puoleinen niin tämmöinen einesruoka nyt testissä. En ole ikinä ennen tätä saarioista kirjolohikeittoa maistellut, jota nyt maistellaan. Siinä tämmöinen musikallinen joo. Kaatoi sipuli siinä. Toi on kermaista kyllä. Yhden sipuli ja toi tilli maistuu. Lohi on kans hyvän makusta. Ja jännä kyllä. On niinku aika hyvä suolakin tässä. Ei oo niinku mautonta. Totta kai vähän ruisleipää on siinä kinkkuu päällä. Oikein suomalainen perinneateria. Pippureteksiä joukossa. Katsotaan niinku noin kaiken maailman eineslätyt, niin järkevämpi tämmönen on ostaa. Ei ihan ruokasake, että ei siinä. Hyvä liemi. Katsokaa. Oh, tämmönen kylmä syysilta, lokakuinen syysilta, niin kyllä tää lämmittää kivasti. Lohikeitto. Loistavaa. On herkku. Kyllä tää on niin ilman muuta niin 5/5 sapuska, että kyllä, kyllä ilman muuta suosittelen tätä näihin kuviin, hei.